Kyllä pystyy antaa anteeksi, mutta kyllä silti niin kuin jäljet jättää, vaikka antaisi anteeksi. Siipiinsä keijupölyä hän hieroi aamuisin, niin että vasta tuulessakin lentää jaksaisi. Kovat oli ajat ollut hällä takanaan. Mut kuka uskois, et on olemassa surullisia keijuja. Nyt mietitään, minkälaisia me itse ollaan ja minkälaisia muut tässä ryhmässä on. Ja sitten mennään jokainen ihminen kerrallaan, että jokaista ihmisestä jokainen laittaa jonkun positiivisen asian. Mitä sä katsoin? Me sinne omalle paikalle. Miten mä kirjoitan Maijasta? No sivun saa laittaa, mutta ei saa laittaa niin mihinkään linssiin. Kiva. Hauskaa. Puhelias ja reipas. Hassuttelija. Reipas Emil. Mitä? En mä kirjoita. Oot cool. Mä en niin ymmärtänyt, minkä takia se ihminen, jonka kanssa mä olin ennen viettänyt aikaa, niin sitten se yhtäkkiä olikin se, joka puhuu musta pahaa ja saa muutkin ihmiset jättämään mut yksin. Et mun on nykyäänkin vielä tosi vaikea luottaa välillä mun kavereihin tai muihin ihmisiin. Mihinkä sun paino vie sua? Löydettiin! Mä haen koko ajan sellaisia merkkejä, että joku ihminen ei haluaisi olla mun kanssa enää tekemisissä. Vaikka mä tiedän, että niin ei oo, mutta se vaan on niin syvällä tuolla jossain. Niin mehän puhuttiin silloin, että partiolainen ei kiusaa. Silloin kun mä olin ala-asteella, niin mua kiusattiin 4. luokalla. Mun parhaat kaverit kääntyi mä vastaan ja ne jätti mut ulos siitä porukasta. Ja yhtäkkiä mä olin täysin yksin. Mulla ei ollut ketään kaveria meidän koulussa. Mä jäin yksin välitunneilla ja ruokailuissa. Kuka ei halunnut ottaa mua niiden pöytään syömään. Aika surullista. Eikö ketään edes istunut sun vieressä? No, jos niitä oli pakko, niin sit ne istui. No mullakin sama asia just koulu edes kuin sulla. Muakin kiusataan koulussa. Se on alkanut syksyllä ja loppuu varmaan jossain, kun mä pääsen 4. Okei. Se on totta. Mua kiusataan monta kertaa aina koulussa. Mutta onneksi partiossa me ei kiusata toisiamme. Hyvää yötä, onni myötä, kiitos tästä päivästä. Se oli kiva! Voisiko joku laittaa vaan? Voit sä ottaa ne kalenterit?